kampo otetaan aina niin kuin ajaseremonian jälkeen. Kampo on sammakkolääkettä ja se on siis käytännössä sammakon myrkkyä. Sen tarkoitus on puhdistaa elimistöstä kaikki mahdollinen kuona ja paska, mitä sinne on niin kuin kertynyt. Tuohon niin kuin käteen poltetaan ihan ihon pintaan pieniä reikiä ja sitten se laitetaan siihen se myrkky. Sitten se saman tien niin kuin hyvin, hyvin nopeasti imeytyy siitä niin kuin elimistöön ja sitten sieltä tulee niin kuin puhistusreaktio, joka tulee oksennuksena.